Tervetuloa Lanttu leikkaa kanavalle! No niin, eli kokeillaan tehdä tästä lantusta veitsi. Mitenköhän mä tän tekisin? Toi on niinku se kahvapää. Se kapenee kyllä niinku luontaisesti tonne toiseen suuntaan. Mä leikkaan tästä täältä. Vähän tollaista muotoa siihen. Nämä lantut ei oo mitenkään maailman isoja. Pitäis saada tähän se teräni kulmassa leikeltyy noin molemmilta puolilta. Vaihdetaan tällaiseen pienempään veitseen, niin saadaan tähän hienosti tää näperryspuoli kasaan. Tää ei oo edes veitsen muotoinen. Eikä mä tiedä saako siihen oikein terääkään, mutta... Tää on tällainen japanilaistyylinen. Joo, mä ajattelin hakea tähän vähän sellaista japanilaista, niinku Itämaan vaikutetta tähän ovaan. Se on tällainen... Pitäisiköhän tää saada vielä sitä kärkeä enemmän. Jos tän pakastais, niin ehkä tästä sitten... Nyt musta tuntuu, että tää terä on liian se antaa periksi heti. Mutta otetaan tää testiin, miten se leikkaa. Sitä tunnistaa meitä. Mun vuki. Katsotaas miten tää lähtee. Siitä. Otetaan malliksi tohon viereen toi ja tästä tulee kuule kaikkien aikojen paras veitsi. Kaikkien aikojen paras. Uusiksi vaan. Aina ei voi voittaa ees ihan joka kerta. No niin, elikkä nyt tehdään vaan tälleen niinku sama tyyli, mut varovaisemmin. Tuli yllätyksenä, että lanttu on aika herkkä. Tosta vielä. Tadaa! Se on siinä. Se on terässä. Noniin. Testataan, miten ne leikkaa kurkkua. Sitten ei muuta kuin... Meillä on tää hieno lantusta tehty veitsi, niin ei muuta kuin lanttu leikkaamaan. Kyllä. Hei! Siihen tuli Siihen tuli! painauma. Kyllä. Siihen tuli painauma. Ohohoho! Lanttu leikkaa! Toi on melkein leikkauspintaa, toi on selvästi haljennut tosta, mutta... Kyllä! Kyllä. Meikäläisen veitti toimii. Sä voit sit seuraavaksi viipaloida sen sitten. Mä haluan mun voileivälle kurkkua, niin... No niin, mä sitten kuulen. Tästä lähtee. Kyllä se. Kaikkien aikojen paras. Mun lanttu ei leikkaa. Mutta murskaako? Kyllä. Tällä kertaa meikäläisen veitsi oli terävämpi. Meidän kanavalta löytyy... Mitä löytyy? Jotain löytyy. Kanavalta löytyy huumor-aiheisia ruokavideoita. Tule ja tilaa.